SM-liigan Jypin maskotti väitetään kiusanneen lapsia. Poliisin puhelin ei odotisa morjesta. Syksy tulee. Mikä on varmin syksyn merkki? Se on tietenkin se, että liiga alkaa. Minä ajattelin, että tällä kertaa lyön kaikki liiga maskotit paremmuusjärjestyksessä. Mikä vittu tämä on? Arvostellaan ne tietenkin ulkonäön perusteella. Voiko enempää olla niinku up to no good ilme päällä? Nimeen perusteella. Topi tiikeri. Kasku ei Toni tiikeri. Käyttäytymisen perusteella. Kani näyttää persettä ja keskaria ja varastaa lapsilta rahat ja karkit. Ja ihan tämmösen yleisen habituksen perusteella. Ei jessus. 15 kappalettahan niitä on. Ja tämä on harvinainen vuosi, koska nyt kaikilla joukkueilla on joku maskotti. Viime vuonna ei ollut, eli täällä on ihan uusia maskotteja myös. Aloitetaan suoraan sitten ihan kärkipaikalta tätä videoa kuvatessa. Ykkösenä on TPS, ja TPS:n maskotti on sellainen kuin Jore Karhu. Kattokaa nyt tätä. Tähän suoraan Five Nights at Freddy'stä. Kattokaa tätä naamaa. Aivan armoton kauhun katsennus ja silmissä ja toraa hampaat ja oikein tuommoinen hullun kiilto silmissä Jorella. 10-vuotias suomalainen ruskea karhu. Jore Vanhomet lähtösi Venäjältä. Maineikkaan Moskovan suuren sirkuksen esiintyjiä. Se on vielä Venäjältä hullun kiilto silmissä tullut. Mitä se tekee Turussa? Se mua tässä nyt mietityttää. Niin, se on Jursin mukana tullut. Jursi on tullut Tepsin valmentajaksi, niin Jore vanhemmilla edessään muuttui Suomeen ja sitten se oli pakko lähteä. Ja Hunajasta ja Tepsistä, niin sieltä se tulee se. Joo, kun mä mietin, että miten Karhu ja Tepsi. Eikö se ole se Hunajata, eikö se ole se Tepsin biisi? Niin siitähän se tulee tuo connection. Ja Hannu Jortikka toi niin paljon Hunajaa, että joo. Tossa nyt on jo vähän siedettävämpi tuo kuva. Jore-klubi, lasten hunajainen superklubi. Aika hyvä. Ilmoittaudu Jore-klubiin täältä. Selvä. Sivua ei löytynyt. Voi paska. Tästä ei ensimmäisenä tuu semmonen fiilis, kun sä katsot tätä Jorea suoraan silmiin, että hei, tervetuloa kannustamaan minun joukkueen voittoon. Tästä tulee semmonen fiilis, että mä en vittu uskalla astua jalan lakkaa samaan rakennukseen, missä tämä on. Mä tykkäsin siitä faniklubin jutusta ja siellä oli hyvää logoa ja näin, niin siinä on semmoista mukavaa potentiaalia siinä on. Kyllä mä laitan sen tonne ihan jees-kategoriaan. Kyllä siinä on semmoista hyvää lämpöä, karhumaista, karvaista nallekarhu-energiaa kuitenkin vähän sen löytyy. Seuraavana meillä on Ilveksen IPA, elikkä Ilveksen Indian Pale Ale. At Ilves maskotti. Tästä mä tykkään kanssa, että maskotilla pitää olla se oma sometili. Maskotti pitää olla aktiivinen somessa, koska sillä sä kasvatat koko sitä joukkueen brändiä. Siis totta kai se on Ilves. Ilveksen maskotti on Ilves, obviously. Mä tykkään tosta nimestä siinä, että se on IPA, että se ei ole mikään Ismo Ilves. Niin kuin tuutte huomaamaan, täällä monet maskotit on nimetty sillä periaatteella. Generic rock music number 22. Tää on se minimi, mitä pitäisi tehdä niinku kaikkien maskottien. Olkaa esillä. Ja onhan tää cool. Tässä löytyy heti semmoista sielua tosta. Miksi sillä on kolme kulmakarvaa toisessa silmässä ja toisessa vaan yksi? Aika makia. Seuraavana on Tapparan Tapsu. Uskomatonta. Ollaan oltu rohkeita ja otettu niinku ihminen tai ihmisen oloinen. Ihminen, mulla tulee tästä ainakin mieleen. Tää voisi olla lastenohjelmasta suoraan. Vähän näköjään vaihtelee ehkä tuo laatu. Tapsu from Fish. Mikä tämä on? Tää on joku se paha kaksoisveli. Oh no, se piilotti sen luistimet. Tapsu. Ei nui saa tehdä. Sano sitten aika makia. Menee vielä IPAa eteen. Hieno maskotti. Monella näillä muuten näillä maskoteilla on tämmönen työhakemus, tai niinku työpaikka-ilmoitus. Jos te töitä olette vailla niin, ja osaatte luistella, niin ei muuta kuin hakeekaa maskotiksi. Tässä on ainakin ensimmäinen. Viltsu on levännyt korona-ajan, mutta nyt viimeistä olisi hyvä herätä hommiin. Jos sinulla on fysiikka kunnossa ja nautit pikku jekkuilusta, tämä homma voi olla sinun. Aika mukavan näköinen, vähän tommonen niinku old school. Onko tossa niinku vähän haettu jotakin keskiaikajuttu, että siellä on ihan tommonen niinku nahkainen lannenvaatekin, ja ei keskiaika siis, vaan niinku, mikä se on, kiviaika. Menneet ajat. Vai onko se viikinki vai mikä sillä on? Onko se kypärä, sillä on tuolla tuommoiset jotkut luut roikkuu. Mikä se oikein on tuo Viltsu? Täällä on 2016. Maskottimme tunnetaan jatkossa nimellä Viltsu. Ehdotuksia tuli valtava määrä. Kaikki oli 600 kappaletta. Joo. Eli se 2016 on hypännyt Saipan remmiin. Merchia on. Merchia on ihan perkeleesti. On Saipa kahvikuppia ja kahvipurkkia ja värityskirjaa ja siellä on säkki tuo, ai vitsi, tuommoinen kiekonmallinen
rahi, palli, mikä tuo? Sanoisin, että ihan jees. Seuraavana meillä on Mikkelin Jykyrit. Maskotti sai katseen vuonna 2016, ja se on Heimo. Vähän siis samat vibaat täytyy sanoa. Tässä on kans tämmöstä viikinkin, mutta tämähän tulee suoraan tuosta Jykureiden logosta. Yleisö sai ehdottaa nimeä maskotille ja lauantaina pelatussa Jykuritilaisuudessa. Heimossa on voimaa. Täällä on siis Heimo Buffet, ne on nimennyt ruuan maskotin mukaan. 12 euroa buffetti, miettikää, jäähallilla. On kattoo ihan helvetin halapaa. Heimo etsii Heimoa. Täälläkin on siis tarjolla töitä. Sitten on Heimo Bussi. Vieraspeleihin pääsee bussilla, joka on nimetty Heimo Bussi. Heimo Kortti, istumapaikka. Eli siis kausikortitkin on nimetty Heimo Kortit. Heimo VIP. Siinä on otettu kaikki tuosta nimestä irti ja sitä, siitä mä tykkään. Ja sitten kun siinä on vielä se Heimo tarkoittaa Heimoa, sä kyllut Heimoon. Kun sä ostat vaikka Heimokortin ja syöt Heimobuffettia ja meet Heimobussilla, niin sä oot osaa Heimoa. Ja Heimo kannustaa tietenkin omaa Heimoa, eli omaa joukkuetta, niin passaa hyvin. Hyvin passaa tuohon kuule kaikki. Napsuu, kuulkaa, aika makiasti tonne tuota. Aika makia, ottaa kärkisijan tällä kertaa tässä tierlistillä. Vaasan Sportilla on sellainen maskotti kuin Redi. Ja tämäkin on suoraan otettu logosta. Eli heillä on tuommoinen kotka, kun tuo on vai haukka. Ja siitä on tehty sitten maskotti, joka kantaa nimeä Redi. Sori, ei voi laittaa ääniä, kun YouTube antaa copyright strike. 2 päivää sitten tullut video, ja siellä tanssitaan pingviinien kanssa, pistetään Mr. Worldwidea taustalle soimaan, niin mikäs siinä? Redin kesälaji. Niin se on, kato, kesälläkin, kun ei ole pelejä, niin ne on pitänyt maskotin elossa somessa. Kotka pelaa golfia. Helvetin hauska. Ja kattokaa näitä silmiä. Siitä löytyy tuommoista niinku iskua. Se lähtee, kun Redi lähtee tuonne jäälle tai kannustamaan yleisöä, niin se lähtee iskuun ja se saa koko Vaasan mukaan. Kyllä mä sanon, että se on aika makia. Ehkä jopa makiampi kuin Ilves. Nämä on ollut kaikki tähän asti aika hyviä. Mulla ei ollut hirveästi hajua alun perin näistä, kun mä rupesin tekemään. Niin sitten kun mä näkkin tämän nimen. Rysty Mesikämmen. Siinä on otettu jääkiekko ja sitten tuommoinen karhu. Se ei ole pelkästään karhu, niin kuin Jore Karhu oli TPS:llä, niin se karhu on tylsä, mutta Mesikämmen. Tämä on muuten toinen karhu maskotti. Ja oma Instagram-tili. Rysty tavattavissa. Tervetuloa tänään Pori Halpa Halliin. Siellä on Rysty tavattavissa. Ässät, karhu. Miten karhu liittyy Poriin? Porin karhu. Karhu, pori, karhu, ässä, pori, karhu, ässä, pori, karhu, ässä, pori, karhu. Joku tässä kolmiossa nyt on, mikä ei avaudu mulle. Mut nimi tekee paljon. Kyllä se ihan jees-kategoria. Se menee tuonne toisen karhun viereen. Karhut menee ihan jees-kategoriin. Seuraavana uusi, jota ei ole aikaisemmin nähty. HPK esitteli kotiavauksessa yleisölle uuden vahvistuksen, kun Hamptoniin saapui kerhon härkämaskotti. Yleisö otti maskotin lämpimästi vastaan ja oranssin karvaturin tansseihin lähdettiin innokkaasti mukaan. Elikkä Hamptonin härkä on täällä. Ja siis täytyy sanoa, että on upea. Härkä on vielä hallin saapuessa nimetön, mutta HPK... Aha, että sille ei ole vielä nimeä, sille tulee vielä siis joku nimi. Se on nyt vaan Hamptonin härkä, mutta sille tulee vielä joku... Eläkäkä vittu antako sille mitään Henri härkää nimeksi. Härkää ja sen tempauksia tulla seuraavaan runsaasti on HPK sosiaalisen median julkaisuja. No niin, hyvä. Sillä on strategiat valaaminen, ottakaa kaikki irti. Mun pitää jättää se nyt tuonne ihan jees-kategoriaan. Se on mahdollista nousta aika makiaan. Tai tippua nojaa, jos se tulee olemaan Henri Härkä ja se ei tee sosiaalisen median sisältöä. Niin se tippuu justiinsa kategoriaan. Mä lupaan, mä ensi vuonna päivitän tämän. Mä käyn siirtää sen tuonne justiinsa, jos se on joku satana Henri tai Harri Härkä. Sitten meillä on tällainen kuin Urho Myrsky. Ja vittu, kun mä googletin tätä, niin kattokaa nyt tätä otsikkoja. SM Liigan Jypin maskotti väitetään kiusanneen lapsia. Sitten Jypin maskotti Urho Myrsky aiheutti hämmennystä. Vetiikö? ... Näyttikö kohuttu Jyp-maskotti vierasjoukkojen faneille? Ja kattokaa, mikä näköinen tämä on. Voiko enempää olla niinku up to no good ilme päällä? Tämäkin on suoraan Five Nights at Freddy'stä. Se on joko tosi kännissä, haluaa riehua, tai sit se on oikeesti niinku päättänyt tehdä pahoja asioita. Jopa ehkä murhata, mutta kiusanneen lapsia. Näyttäneen keskisormia vierasfaneille. Seura ymmällään. Jotain siellä varmaan on sattunut. Herättänyt kiivasta keskustelua sosiaalisessa mediassa. No niin, siellä ainakin osataan tehdä somea siis.
Maskotti on näyttänyt keskisormien pyllistellyt jukurien kannattien katsomuskoon. Kenellekään ei saisi tulla mielipahaa. Nyt jollain sellainen on. Jonkinlainen väärin ymmärrys. Vittu kani näyttää persettä ja keskaria ja varastaa lapsilta rahat ja karkit. Jonkinnäköinen väärin ymmärrys asiassa on pakko olla tapahtunut. Myrsky on lapsirakas. Niin näyttää olevan. Minäkin antaisin oman lapseni heti tuon hoitoon viikonlopuksi. Aivan absoluuttinen bängeri. Ei voi muuta sanoa. Jänis, miten se liittyy? No, ei sillä ole mitään väliä. Se näyttää persettä ja varastaa karkit. Se voi näyttää vittu vaikka simpanssilta, niin se on silti absoluuttinen bängeri. Sitten meillä on Rauman Lukko. Tässä oli hyvä juttu. Lukko herättää naispuolisen maskotin henkiin kansainvälisen naistenpäivän alla. Joku voisi niinku kuvitella, että voisi olla edes yksi maskotti, voisi olla naispuolinen niinku koko vuoden ympäri. Mutta Rauman Lukko on sentään 9 päiväksi ottanut naispuolisen maskotin. Mutta heidän siis maskotti on Eetu Kettu. Ja sitten naistenpäivän kunniaksi oli tullut tämmöinen Inga, joka perustui siis raumalaisen jääkiekkoilun äidin, eli Inga Helimon mukaan. Inga on ollut monessa mukana ja kulkenut seuran matkassa perustamisesta alkaen, joka on mun mielestä aika cool teko, täytyy sanoa, ja sopivat hyvin yhteen, tai otettu toinen sukupuolikin huomioon yhtenä päivänä edes vuodesta. Mun mielestä voisi olla ihan, varsinkin kun se pohjautuu, jos se pohjautuu johonkin raumalaiseen legendaan, niin miksi se voisi olla vaan sitten Inga, niin kuin se Rauman Lukon maskotti, mutta toivottavasti häntä nähdään useammin kuin vaan kerran vuodessa. Mutta itse Eetu Kettu. TikTok-tansseja. Mitäpä muutakaan. Eetu pelaa minigolfia. Hole in one, holy shit! Hyvä Eetu. En mä oikein niinku pääse kiinni. Mun mielestä se olisi Inga, niin se olisi tosi hyvää, mutta Eetu Kettu, Lukko, Kettu. Mä en oikein näe yhteyttä. Valitettavasti Eetu Kettu nyt joutuu olla ensimmäinen nojaa. Korjaus äskeiseen, siitähän se linkki löytyi, sehän on ollut ennen Kettu tuo Rauman Lukon logo. Mut siitä huolimatta, nojaa kategoria. Seuraavana Hifkin maskotti. Vittujen kevät. Mitä tuo edes esittää? Hifkin maskotti tyrmistytti fanit. Hyvä tarkennus. Hif tarkensi Iltalehdelle, että bulia ei nähdä ottelutapahtumissa. Oh my god. Mikä vittu tämä on? Tää oli täällä Redditissä, oli Go Light with Lobster Claws, eli siis se on maalivalo, mikä vittu, summeri, maalisummeri, jolla on ravun käet. Bully. New mascot for IFK Helsinki made their first appearance yesterday. Everyone was shocked. Sana bully on stadislangia, tarkoittaa isoa. Bully-maskotti sen sijaan on herättänyt ihmetystä. Fanitkaan eivät tullut tietämään, mitä maskotti tarkalleen esittää. Kaikki olivat shokissa. Näyttää siltä, että suunnittelijat olivat kasaneet sen lattialla olleesta romuista. Vittu. Pitääkö tuosta tehdä emoja tuonne Discordiin? Ei ole paljon muuta vaihtoehtoa, kun laittaa se justiinsa kategoriaan. Seuraavana meillä on KK, eli Kalpan, Kouvolan, Topi Tiikeri. Ja jos muistatte, mitä mä sanoin alussa niistä nimistä, Topi Tiikeri, kasku ei Toni Tiikeri. Meillä on jo vittu maailman yksi suosituimmista maskoteista on Toni Tiikeri, niin miten me keksit tässä semmonen samanlainen yhtä hyvä maskotti? No miten vois muutetaan yksi sana ja otetaan Topi Tiikeri? Instagram-profiili, 4 julkaisua, 304 viikkoa sitten viimeisin kuva. Niin mä sanoisin, että tässä on kyllä niin menetty niin sieltä, mistä aita on mataali. Tuo se pitäisi olla. Siis toi on muuten siisti toi pipo. Mutta ei se näytä yhtään tältä Topi Tiikeriltä. Eikä toi näytä tuo pehmolelukaan yhtään siltä. Mitä helvettiä? Otettu vaan tiikeri merchia laitettu. Ja nämä, no onhan tuo nyt, se on tiikeri, niin onhan se Topi Tiikeri. Ei niinku minkäännäköistä konsistenssiä. Tekee mieli laittaa se tonne justiinsa kategoriaan, mutta voiko mä sen nyt laittaa tuon vitu bulin kanssa samaan kategoriaan? Voiko se nyt niin huono kuitenkaan? Ei, nojaa. Se voisi vaikka syntyä uudestaan. Torsti-tiikeri. Eikö unohtakaa se tiikeri. Se voi olla tiikeri, mutta ei siinä nimensä tarvi olla tiikeri sanaa etes. Miksi se on kettu? Kullervo-kettu. No sekin olisi huono nimi. Se olisi sitä KK. Kouvola-tiikeri. Ei Kouvola saa tiikereitä. 3 vielä jäljellä. Kalpan maskotti Roosteri. Tässä on hyvää. Tää heti näkee, että tässä on niinku, tässä on jotakin siihen. Noista silmistä näkee aika paljon. Ja tää ei oo mikään, vaikka se on Kalpa, se olisi helppo laittaa Kalle Kukko.
siinä on laitettu roosteri. Mä laitan tommonen pikkunen niinku twisti siihen nimeen, niin tästä mä tykkään. 2013-2014 esitys. Se täyttää 10 vuotta tänä vuonna, eiks vaan? Missä ja milloin olet syntynyt? Olen syntynyt Tunkiolle. Syntyvä ajan muistan tarkkaan, se oli kukonlauluaikaa. Mitä tapahtuu, kun Kalpa voittaa mestaruuden? Menen kanan lihalle. Tää on vitsiniekka. Kyllä mun on pakko laittaa se absoluuttisen bängeriin. Nimi, ulkonäkö, asenne, habitus, kaikki kohdalla. Kattokaa tässäkin, kuin hieno kuva. Laitetaan puhelimet reppuun. Älä selaa puhelinta. Opetusvideoita tehdään lapsille. Tästä ei voi muuta kuin tykätä. Mutta näyttääkö persettä lapsille? Varastaako niiden karkit? Ei. Ei valitettavasti pärjää Urho Myrskylle. Sittepä. Meillä on Pekko Pelikaani. Eli Lahden Pelikanssin maskotti, joka siis mun täytyy sanoa, että yksi ainoa huono puoli tässä on se, että tuo nimi on tosi huono. Lahden Pelikans maskotti Pekko Pelikaani. Niin kuin, joo, siinä on varmaan käytetty tosi paljon aikaa. Ehkä jopa tämän Pekko Pelikaanin ansiosta mä nyt teen tätä tierlistiä, koska tästä mä sain sen idean, kun tää tuli TikTokissa vastaan. Käy esimerkiksi supermarketissa, niin se on vitummoista kontenttia. Jotain tällä oli viraaleja videoita. Täällä on siis monia kymmeniä tuhannia viewsejä näillä joillain videoilla. Tämä on siis top tier TikTok-kontenttia. Ei paljon tämän paremmiksi voi laittaa videoa. Täällä oli myös Pekko Pelikaani pyysi anteeksi 6-vuotiaalta Viktorilta. Miksi Pekko Pelikaani on pitänyt mennä pyytämään anteeksi lapselta? Pelikaanin maskotti talloi 6-vuotiaan Ilves-fanin lipun. Vitu maskotit. Onko sillä persettä näytetty ja karkit varastettu? Vaikka torstaina ilo oli finaalipaikan varmistuttua ylimmillään, tunne vei minua ajoittain liian vahvasti mennessä. Moni aikuinen ihminen voisi ottaa Pekko Pelikaanista mallia. Siinä on pokkaa pyytää anteeksi, jos on tehnyt jotain väärin. Tää on niin wholesome, että mennään tulla itku. Haluan pyytää anteeksi sinulta torstaista käytöstäni iskuareenassa. Vitusti antaa tavara. Näin niitä lapsia lahoitetaan. Tuli niin hyvää mieli tuosta videosta, että vaikka nimi on Pekko Pelikaani, niin näinhän se menee se sanonta, että ei nimi maskottia pahena, jos ei maskotti nimeä. Ja vaikka pahentaakin maskotti nimeensä, niin silti voi pyytää anteeksi toisin kuin minä katson sinua, Urho. Minä katson sinua silmiin, voi pyytää anteeksi. Niin Pekko Pelikaani on absoluuttinen bängeri. Jos Urho Myrsky... Vitu jänis, olisi mennyt pyytää anteeksi. Se olisi kaivannut tältä kassista. Mitä täällä on tällä kassissa? Vetänyt housut kinttuun ja pyllistänyt jo pierassu ja näyttänyt keskareen ja lähtenyt vittuun tältä. Sitten hei, viimeisenä ja nyt mun täytyy sanoa, että vähäisimpänä. Niin meillä on Oulun Kärppien maskotti. Uusi Kärppien maskotti. Se on vittu tämmönen. Ei Jeesus. Kattokaa tuota. Tämä on vielä pahempi kuin se Tepsi, mikä Jere Karhu se oli. Tässä ei ole niinku otettu minkäännäköistä sielua, minkäännäköistä hahmoa. Ne on vaan katsonut, että miten me saataisiin joku valkoinen karvanen otus ja laitetaan sille kärppäpaita päälle, niin se on siinä. Tämä nimi on siis Peto. Se on ihan ok nimi, koska kärpistähän niinku puhutaan petoeläiminä ja niinku kärppäjoukkueen petojen joukkueen. Sentiset laulaa routasydämessä, että pedon rinnassa sydän ikiroutaineen. Ja niinku, se on niinku petoon niinku juttu, mutta on siis silti niinku peto. Ja sitten on laitettu tämmönen niin geneerinen, valkoinen, ilmeisesti jääkarhu, jolle kärppäpaita päälle. Niin. Mut siis hei, come on! Kyllä pitäisi jotakin käyttää vähän enemmän mielikuvitusta ja vähän enemmän aikaa ja vaivaa, jos julkistetaan uusi maskotti. Valitettavasti meidän pitää laittaa se justiinsa kategoriaan. Mutta... Hätä ei ole tämän näköinen. Mä päätin, että mä käytän 10 minuuttia ja mä teen Kärpille paremman maskotin. Mä käytin avukseni vähän niin kuin omia artistisia ominaisuuksiani, omia visionäärisyyttä ja tietenkin AI:tä. Mä pistin AI:lle komennon, että Ice Hockey maskot ja se antoi 4 kuvaa. Ja mun mielestä jokainen näistä olisi jopa parempi kuin Kärppien maskotti. Eli mulla meni 2 sekuntia, niin mä sain visioitua paremman maskotin. Ehkä tuota ei, koska tuo on vähän liian Vaasa-sportti. Pikku muokkaus väreissä, niin se olisi siinä.
Sitten mä otan, okei, no tää on liian geneerinen. Nää nyt ei suorasti liity kärppiin mitenkään. Saisiko siihen vähän semmoista kärppämäisyyttä ja värejä? No sit mä lähdin hakkeen vähän semmoista realistisuutta. Mä lähdin hakkeen ne värit ja sit mä, että miten siihen saisi semmoista taisteluasennetta. Ja mun mielestä tää meni pikkusen yli. Niin sit mä otan tuota askele taaksepäin. Lähdetään hakkeen sitä söpöyttä siihen. Otetaan se kärppäys siihen. Ja sit mä sain tämmöisiä söpöjä vaihtoehtoja. Mikä vaan näistä olisi parempi. Sitten mä mietin, että no miten siihen saisi semmoista niinku maskotilla pitää, niinku esimerkiksi Vaasa Sportillisella Redillä on semmoinen niinku tuima ilme, ja Roosterilla oli kans semmoinen tuima ilme, niin miten mä saisin semmoista tappelia-asennetta siihen? Mä lähdin hakemaan vähän semmoista niinku showpaini-meininkiä tähän, että miten olisi showpainia, joka olisi jääkiekko-maskotti. Tässä niinku on jo tuommoista niinku tekemisen meininkiä, tappelun meininkiä tässä hommassa. Tässä alkaa olla jo, tossa on jo niinku niin, katsokaa tuota taistelijan katsettasi, niinku pikkusen vielä muokkasi, nämä kaikki on aika hyviä nämä. Mun mielestä tää oli ehkä paras. Tässä mun mielestä niinku on se sisukkuus, silmissä on se päättäväisyys. Tavallaan jääkiekkoilijan ja showpainijan hybridi, meillä on niinku tuommoiset nahkahousut ja jääkiekkopaita ja taisteluasento ja näin. Niin tota. Sitten mä ajattelin, että no unohdetaan realisti, otetaan sarjakuvamaisuutta tähän mukaan. Niin sit nyt mun mielestä aletaan jo puhumaan niinku uskomattoman siisteistä maskoteista. Totta kai nää näyttää eriltä, kun nää tuo oikeaan maailmaan, mutta siis tässä tai tässä. Tai sitten vielä, jos mennään, muutetaan sarjakuvasta, tullaan takaisin vähän realistisempaa. Niin tässä. Nämä annettais pohjaksi. Et siinä on teille Oulun Kärpille uusi maskotti, josta löytyy sitä sisua, sitä pedon sielua, mutta samalla myös sitä söpöyttä, luonnetta, asennetta, energiaa. Ja sitten jos miettis vielä, että mikä se nimi voisi olla. Peto on ihan ok nimi, mutta se on aika tylsä nimi. Niin mikä voisi olla semmoinen nimi, joka kuvastaa niinku pohjoista voimaa, pohjoista energiaa, semmoista pohjois-pohjanmaalaista sisukkuutta, joka edustaa puolen Suomen joukkuetta, koko Kärppiä, koko Oulua, koko Pohjois-Suomia, Lappia, esimerkiksi puolen Suomen painia. Just saying. Mutta siis mulla meni 10 minuuttia, kun mä kävin nämä kaikki läpi, keksin ja visioin ja sain tämmöiset tulokset, niin jos siellä on Oulun Kärppien toimitusjohtaja tai some vastaava brändimanageri, niin soittakaa, niin käytetään vähän enemmän kuin 10 minuuttia ja tehdään Kärpille uusi maskotti.